Meillä on Silja täällä, joka on lähdössä Logos Hopeille syksyllä. Miten sä päädyit tähän? Joo, eli viime syksynä mä olin Sataman-seurakunnan illassa, jossa operaatio mobilisaatio oli mukana. Ja siellä mä sain kuulla OM:n eri vaihtoehdoista ohjelmista ja semmoinen kiinnostus heräsi, kun mä olin lukion vikaa vuotta käymässä ja tosiaan se jatko oli ihan tuntematonta, että mitä sitten tekisi lukion jälkeen, niin kuulin näistä eri vaihtoehdoista ja sitten sen jälkeen kevättä meni ja rukoilin ja mietin asiaa, että mitä Jumalalla olisi mulle ja ehkä kiinnostui vielä enemmän niin, että mä otin yhteyttä OM:n työntekijään, joka kertoi sitten enemmän tästä laivatyöstä ja sitten mulla vaan oli semmoinen, että joo, että mä haluan tulla laivalle ja Jumala kutsuu mua sinne. Ja tosiaan lokakuussa syksyllä nyt on lähdössä ja Logos Hope-laivalla se kiertää eri satamissa ja on satamassa jo 20 päivää ja siellä me tehdään töitä. Paikalliset pääsee laivaan kierroksille ja voi samalla kertoa Jeesuksesta ja evankelioida ja myös päästään sitten kerran viikossa satamaan tekemään avustustyötä ja paikallisiin seurakuntiin avustamaan sitä työtä. Ja jos kiinnostaa lähteä tukemaan mun lähtöä rukouksiin tai taloudellisella tuella, niin ota yhteyttä.